Professori E.A. Saarimaa tuli tyttönormalisoon äidinkielen yliopettajaksi silloin, kun Helsingin suomalainen tyttölyseo muuttui normaalilyseoksi. Joten hänen työnsä tässä oppilaitoksessa oli uraa puurtava. Oli suuri onni, että juuri niihin aikoihin, kun opettajan tarve kasvamistaan kasvoi, uuteen normaalilyseoon saatiin opettajan valmistuksesta huolehtimaan henkilö, jolla siihen oli parhaat mahdolliset edellytykset ja jolle oman aineen kehittäminen oli sydämen asia. Niiden parin vuosikymmenen aikana, jotka hän tälle toiminnalleen uhrasi, hän ehti osaltaan kouluttaa suuren osan siitä opettajakunnasta, joka tätä nykyä huolehtii äidinkielemme opetuksesta maan eri kouluissa. Näin hänen toimintansa myös tältä osin vaikuttaa kauas tulevaisuuteen, eikä ole suinkaan sammunut sen elämän kipinän sammuttua, jota nyt olemme todistamassa. Mutta eivät vain tulevat opettajat, vaan myös ne monet oppilasparvet, joilla on ollut ilo seurata hänen sytyttävää opetustaan ja käyttää sen hedelmiä jokapäiväisessä työssään. Tapahtuu se sitten kodin piirissä tai yhteiskunnan eri portaissa. Siunaavat vainajan muistoa saamistaan tiedoista ja taidoista ja levittävät ympäristönsä niitä hengen hedelmiä, jotka vainaja on kypsyttänyt. Sattuvasti sanoikin rehtori Almila jäähyväispuheessaan professori Saarimaalle. Hän on herkistänyt oppilaiden mielet tarkkaamaan ja korvat kuulemaan, mikä kielenkäytössämme on aitoa ja omaa, mikä outoa ja laimaa, sekä arvioimaan, mitä on elätettävä ja mikä hyljättävä. Professori Saarimaan suhtautuminen oppilaihin oli ystävällinen ja lempeä, osaottava ja ymmärtävä, niin ettei varmaan ole yhtäkään, joka ei mieli hyvin muistelisi hänen opetustaan ja tuntejaan. Kuinkapa moni meistä muista, voi monesta meistä muista, voidaan sanoa sama. Paitsi vainajan merkitystä tuleville opettajille ja suurelle oppilasjoukolle, emme voi unohtaa hänen vaikutustaan opettajakunnan jäsenenä. Ei ole helppoa lyhyinä välituntituokioina luoda yhteyttä ja eheyttä joukkoon, joka koko ajan on kiinni omissa ongelmissaan. Professori Saarimaa pystyi siihen. Alati virkeänä, avoimena ja sielukkaana, hänestä säteili ympäristössä sellainen rauhoittava henki, mikä teki nuo lyhyet tuokiotkin todellisiksi virkistyshetkiksi. Hänen erittäin hienostunut luonteensa ja sovittelevat sanansa lievensivät kaikkea jännitystä. Vielä senkin jälkeen, kun professori Saarimaa jo oli koulun jättänyt, hänet aina viime vuoteen asti suureksi iloksemme nähtiin uskollisesti seurassamme kaikissa koulun tai opettajiston juhlatilaisuuksissa. Nyt ei häntä enää nähdä, mutta hänen muistonsa elää koulun suojissa varmasti vielä kauan senkin jälkeen, kun viimeinenkin meistä, joilla on ollut ilo olla hänen työtoverinaan, on jättänyt paikkansa toisille. Kiittäen ohjeista, kiittäen toveruudesta ja kiittäen jalosta esimerkistä laskemme nämä kukat arvullesi. Edesmennyttä koulumme yliopettaja professori E.A. Saarimaata kunnioittaen tyttönormaalilyseon opettajistoa. Tämä on alkua ikuiselle. Katso. Peltosi päätä ei näy, eikä Aaro Hellaakus.
Kukin meistä mittansa mukaan pyramiidit pystyttää. Emil Arvi Saarimaan elämäntyön pyramidi on mittava. Vuosikymmenien mennen hän uupumatta nosti paikalleen kiven kiven jälkeen. Harjakiven vielä vähän ennen kuin hänen kätensä herposi luovuttaessaan puhtaaksi kirjoitettavaksi viimeiset liuskat suurta Aleksis Kiven kielen sanakirjaansa. Hänelle oli suotu pitkälti täyden työtarmon vuosia ja hän oli aloittanut varhain. Hänen nimimerkkinsä ilmestyy Virittäjän sivuille vuonna 1908 hänen ollessaan toisen vuoden ylioppilas. Ja jo seuraavana vuonna Virittäjä julkaisee kymmenkunta hänen artikkeliaan. Ne ovat kirjoittajalleen jo tunnusomaisia. Ensimmäiset koskettelevat hänen kotoista Mynämäen murrettaan. Hän poimii sieltä yleiskielessä käytettäväksi kansanomaisia sanoja ja kuvailmauksia. Artikkeleissa on myös kielen arvosteluja, muun muassa Linnankosken pakolaisten monivivahteisen ymmärtävä erittely. On kielivirhe, poimintoja. Yhdessä on nuorekkaan innokas aloitus. Törkeästi rääkätään suomen kieltä. On poimintoja uudissanoista, joita hän suosittelee yleiskielessä yleisesti käytettäväksi. Muun muassa sanat luonnostella, sivistyneistö, älymystö, nykyään jo kielen täyttä omaisuutta. Näissä nuoren ylioppilaan artikkeleissa on jo selvänä Emil Arvi Saarimaan kielellisen mielenkiinnon suunta. Ne viitoittavat hänen tiensä. Huomiot lounaissuomalaisen kansankielen sanoista ja käänteistä johtavat niihin selvityksiin, jotka hän myöhemmin suoritti Aleksis Kiven kielestä. Se, mitä tiedämme Kiven kielen kansanomaisista ja kirjallisista lähteistä, on suurimmalta osalta Emil Arvi Saarimaan tutkimusten tulosta. Mainitussa Linnankosken pakolaisten kielen arvostelussa ilmenee tyylin tutkijan herkkä korva. Nuori Saarimaa osoittaa jo siinä sitä kielen vivahteiden tajua, joka on ominaista hänen myöhemmälle toiminnalleen. Siinä on muun muassa seuraavat yhtä paljon hänen omaa tyyli-ihannettaan kuin pakolaisia luonnehtivat sanat. Pakolaisissa on kieli yksinkertaista ja liiasta koreilusta vapaata, mutta silti tai ehkä juuri sen vuoksi korvia hivelevän kaunista. Tämä yksinkertaisen kauneuden ihanne näkyy punaisena lankana hänen myöhemmissä tutkielmissaan. Yleisessä tietoisuudessa E.A. Saarimaa kuitenkin oli likinnä oikeakielisyysmies. Hänen kielenoppaansa on jo vuosikymmeniä yhä laajentuneina laitoksina ohjannut ja palvellut kielenkäyttäjiämme. Siitä on tullut kielen vaalintamme koodeksi, jota noudatetaan tai jota vastaan kapinoidaan, mutta huomiotta sitä ei voi jättää kukaan kirjoittaja, joka suhtautuu tehtäväänsä vakavasti. Ja monesti on nähty, että nuori rabulisti, joka hyökkää kielen kahlitsijoita vastaan, kuitenkin kirjoittaa polemiikkinsa aivan kielenoppaan toivomusten mukaisesti.
se puhdistuminen ja vakautuminen, joka kielen käytössämme on viime vuosikymmeninä tapahtunut. Vapautuminen perinnäisestä kirjallisesta kielestä, joka paljolta oli ruotsia suomalaisin sanoin. Se on suurelta osalta juuri Emil Arvi Saarimaan hellittämättömän työn tulosta. Teoksillaan ja sadoilla artikkeleillaan hän on vaikuttanut siihen enemmän kuin kukaan muu. Nyky-Suomen sanakirjan neuvottelukunnan puheenjohtajana, suomalaisen kirjallisuuden seuran kielivaliokunnan ja Suomen Akatemian kielilautakunnan jäsenenä hän on merkittävällä tavalla ollut luomassa niitä normeja, joiden mukaan kielen käyttömme nykyään ohjautuu. Tämä kaikki, joka on nostanut Emil Arvi Saarimaan kielen vaalintamme nestoriksi ja joka jo paljoudeltaankin riittäisi miehen elämän työksi, oli kuitenkin hänelle harrastustyötä, antaumuksella ja taidolla toteutettua. Opettaminen oli hänen ammattinsa ja suomen kielen lehtorina ja yliopettajana hän vuosikymmenien ajan kylvi oppilaisiinsa ja tuleviin äidinkielen opettajiin, nykyisiin äidinkielen opettajiin, omaa innostustaan, laajoja tietojaan, avaraa humanismia. Oppilaissaan hän edelleen opettaa. Miehen toiminta voidaan jakaa eri lohkoihin. Voimme puhua Emil Arvi Saarimaasta tyylin tutkijana, oikeakielisyysmiehenä, opettajana. Kuitenkin kaikki vaikuttaa kaikkeen. Kieli ja tyyli ovat yhtä. Kielivirheet ja kieliansiot ovat tyylivirheitä ja tyyliansioita. Eikä kirjallinen tyyli voi saada muita ilmenemyksiä kuin kielellisiä. Äidinkielen opettaja on myös oikeakielisyysmies ja tyylin tuntija. Ja kaikki kielen vaalinta on myös opettamista. Nämä Emil Arvi Saarimaan toiminnan puolet tukivat ja täydensivät toisiaan, kietoutuivat toisiinsa, olivat yhtä. Kaiken takana oli aina sama elämäntyönsä pyramidin pystyttäjä. Maalaispoika ja grand seigneur, kielitaitoinen äidinkielen opettaja, lämmin sydäminen taistelija, harmoninen persoonallisuus Emil Arvi Saarimaa. Me kiitämme tyylin tutkijaa, oikeakielisyysmiestä, opettajaa. Me kaipaamme ihmistä ja ystävää. Kunnia jäsenensä professori E.A. Saarimaan puistolle suomalaisen kirjallisuuden seuraan. Kunnia jäsenensä professori E.A. Saarimaan elämäntyötä kunnioittaen, kotikielen seura ja virittäjä.
kunniajäsenelleen professori E.A. Saarimaalle, kiitollisena äidinkielen opettajain liitto. Saarimaan perustajajäsenisen muistoa kunnioittaa ensimmäinen äidinkielen opettaja. Kulosaaren yhteiskoulun hallitus, johtokunta ja vanhempainneuvosto kunnioittavat ansioituneen ja pidetyn jäsenensä ja puheenjohtajansa muistoa. Aleksis Kiven seura kunnioittaa kunniajäsenensä muistoa. Ystävä, veli, seisomme kansanvalistusseuran ja sen kirjeopiston edustajina sinun paariesi ääressä. Sinä teit suuren työn myös tämän seuran ja sen kirjeopiston piirissä. Todellisen miehen työn, hiljaisena, vaatimattomana. Sinä olit parikymmentä vuotta seuran valtuuskunnassa, 15 suunnilleen kirjeopiston johtokunnan tyynenä, tasaisena, arvovaltaisena puheenjohtajana. Ja ystävänä
sinä liikuit aina meidän keskuudessamme miehenä, jota me kunnioitimme niin suuresti ja jota me rakastimme. Kansanvalistusseura ja sen kirjeopisto kunnioittaa sinun muistoasi kotikielen seuran perustaman rahaston välityksellä. Yritämme pieneltä osaltamme palvella niitä suuria ajatuksia ja myöskin sitä suurta työtä, minkä sinä suoritit kansanvalistusseuran piirissä ja välillisesti siis koko isänmaamme hyväksi. Kiitollisena 4 vuosikymmenen hyvästä yhteistyöstä Werner Söderström -osakeyhtiö. Luokkatoverit, kunnioittavat muistoasi ja tuloksikasta elämän työtäsi. Kukat kuihtuvat, mutta muistosi elää. EA:lle Senni ja Lassi Pelkonen, Lea ja Saku Timonen, Kaija Nisse Svank sekä lapset. Sinä olet kulkenut hyvien teitä. Liittomme entisen puheenjohtajan ja työtämme uskollisesti tukeneen kunniajäsenemme, professori E.A. Saarimaan muistoa siunaten, Suomen opiskelevan nuorison Raittiusliitto.
En sista hälsning från Harriet Stahle. Junia ja Julius Hausemann.